No mä oon kaksikielisestä perheestä, eikä silloin kun mä oon ollut ihan pieni, niin meillä on puhuttu kahta kieltä. Eli isä puhui mulle ruotsia ja äiti puhui mulle suomea. Ja näin ollen se oli sitten kauhean selkeää ja johdonmukaista. Ja sitten oli ne sukulaiset, kenen kanssa puhuttiin ruotsia ja kenen kanssa puhuttiin suomea. Ja näin ollen niin tavallaan oppi siihen, että maailmassa on erilaisia kieliä. Eikä sitä nyt tietenkään lapsena pitänyt yhtään minään. Sitä, että se on ihan kuin kaikilla muillakin samalla lailla. Ennen kuin mä oon ollut olemassakaan, niin mun mutsi on ollut osittain töissä Ranskassa ja Saksassa opiskelemassa. Ja koko meidän suvussa on kauheasti reissattu pitkin Eurooppaa ja maailmaa. Ja menty sinne niin kuin paikan päälle puhumaan kieltä ja myöskin opiskelemaan omaan ammattiin liittyviä asioita. Ja kun meillä oli tämmöinen kansainvälinen maahantuontifirma aikoinaan, mikä toi sitten ympäri niin kuin maailmaa erilaisia elektroniikan komponentteja, niin sitten päämiehet oli tietenkin sitten pitkin poikin ja puhuu kaikkia mahdollisia kieliä. Että mun ensimmäisiä kesätöitä, kun mä olin teini-ikäinen, oli sitten se, että mä olin siellä meidän firmassa puhelinkeskuksessa ja mun mielestä oli maailman siistiä, että mä pystyin soittamaan japania ja mä sain niin kuin ottaa puheluita, kun siihen aikaan vielä keskus otti ikään kuin ulkomaan puhelut ja yhdisti ne sitten jollekin meidän työntekijälle, niin se oli maailman hienointa, kun voi puhua niin kuin saman päivän aikana 6 kieltä puhua, mutta kuitenkin edes käyttää vähän sen. Kieli liittyy tietenkin aika vahvasti kaikkeen, kielen mukana tulee kulttuuri, koska kehon kielikin on kieltä, eli siis se ihmisen sanaton ilmaisu, mutta sekin on hyvin erilaista niin kuin maasta toiseen mentäessä, että on sellaisia niin kuin käsimerkkejä, mitkä meillä on ihan positiivisia, ne voi toisella puolella maapalloa hyvin negatiivisia, että kieliähän ne kaikki itse asiassa omalla tavallaan on, että miten ihmiset käyttäytyy ja on kahvilassa, ravintolassa, kaupassa, kaupungilla, työtilanteissa, niin se kaikkihan on kieltä, että helposti ehkä ihmiset rupeaa miettimään, että se kieli on vain sitä puhuttua kieltä ja siihen liittyvää kielioppia ja erilaisia niin kuin sanoja eri järjestyksessä. Mutta tosiasiassa se on koko se koodisto, mikä liittyy sit siihen meidän olemiseen. Ja nyt taas just kun itse olen just reissusta palannut, niin kyllä esimerkiksi se jos ajatellaan niin kuin kieli teatterin katsomossa, niin minkälaista on suomalaisessa teatterin katsomossa, miten siellä istutaan ja ollaan, niin se aika paljon tai niin kuin muuttuu tai on erilaista kuin esimerkiksi New Yorkissa, jossa ihmiset aika paljon vahvemmin eläytyy ja uskaltaa ikään kuin osallistua siihen esitykseen. Meillä pistetään parhaat päälle ja ollaan kauhean kunnioittavia, siellä tullaan farkuissa ja rennoissa vetimissä ja niin eletään täysillä messissä. Et näähän on 2 ihan eri kieltä jo vaan siinä käytöksessä. No siis kaikilla meillä, jotka maailmalla on käynyt, niin on tietenkin tilanteita, että yhtäkkiä huomaa sen, että miten paljon helpompaa olisi, kun jotain kieltä osaisi. Mutta sitten yllättävää myöskin, miten ihmisen ajantajunta toimii, että jos sitä joskus opettelee ja opiskelee edes vähäsen ja jollain lailla niin kun tekee vähän aikaa työtä jonkun tietyn kielen kanssa, siis yhtäkkiä kun tulee joku paniikkitilanne tai tulee joku paha hermostuminen tai joku sellainen tilanne, että nyt tämä asia saattaa selvitettyä, niin se saattaa hämmästyttää itsensäkin sillä, että yhtäkkiä sujuvasti jotain kieltä käyttää tai sujuvasti, mutta niin, että saa itse ymmärrettyä, että saksa on sellainen kieli, mitä mä en todellakaan ole kauhean paljon lukenut, mutta sitä on kuullut myös nuoruudessani niin paljon. Mutta siellä mulla on just muutamia sellaisia tilanteita, jossa on tullut joku, että sitä nyt tajua, että mistä tässä on kysymys. Ja sitten yhtäkkiä mä huomaan puhumaan niin pitkiä pätkiä niin kuin saksan kielellä lauseita ja sitten asiat rupeaa toimimaan. Et ihmisen mieli on paljon vahvempi ja meidän aivoissa on paljon enemmän matskua kuin mitä me osataan käyttää. Ja se olisi jotenkin se ehkä se isoin juttu, että mä en ole koskaan pelännyt sitä väärin puhumista tai sellaista, vaan että uskaltaa vaan lähteä höpöttelemään. Suomalaisten yleisin kommellus on se, että ne odottaa, että ensin pitää olla täydellinen ennen kuin voi puhua. Mutta oikeastaan vaan puhumalla oppii puhumaan. Eihän semmoista kuin täydellinen koskaan ole. Kaikki kielethän on ihan loputtomasti niin kuin täynnä arvotuksia ja kaikkea muut vastaavat sinne vaan.